maltillinen tasurin myötä myöskin on jo varmistanut Milkin. Ei matemaattisesti, mutta lähes ne bronssiset mitalit. On nyt mestari HJK iskee itsensä 1-0 johtoon. Myöskin neljä maali syöttöä. Onko tästä tulossa heti lisää? Kiviranta, ja syöttö tulee sinne perille. Tässä on Sievistön tontti Rautiaiselta. Iso, iso torjunta. Sievistö vielä tiputtaa Halttuselle ja 2-0. Lilli Halttunen ja HJK iskee nyt parin minuuttiin kaksi kertaa. Miten tänne tapauksessa toimia? Kantolaisen keskitys tulee hyvin ja menee monta sisään. Marja Ruut puskee takanurkaan. Kapteeni kauden toinen liiga-asuma. Ja HJK jo 3-0 johtoon. Se oli tyynykäs pusku. Mäkelä pelaa hyvin, kainalainen Rinkinen kilpajuoksussa. Kainalainen ehtii pallolle ensin, sitten syötte boksiin. Lotta Kalske, Mäkelän paikka on tässä ja siitä syntyy liigauran avausmaali. Aana Mäkelä. Klubinova kasvatti, pysyttää tyylikkäällä viimeistelyllä liigauran ensimmäisenä maalin.